Hello, Onst. Olemme saaneet Juhon paikalle. Hei, Juho. Hei kaikille. Hei. Olemme myös saaneet Juhon paskapeeseen paikalle. Hei, Juhon paskapeeseen. Moi. Kiitos. Eli pieni väliaika, miksi sitä voisi sanoa? Tsekkaus. Niin. Väliaika tsekkaus siitä, että mitä Juhon paskapeeseelle kuuluu. Koska emme ole sitä hetken aikaan nähneet. Nyt ei siis ole tällä hetkellä valitettavasti mitään uutta ja hienoa himmeliä sinne. Mutta katsotaan vähän, että missä kunnossa se tänä päivänä on. Sukelletaan suoraan sisään. Eli ei muuta kuin auki. Ja sillä välin kun sä ruuvaat sitä, niin mä hetken aikaa puutun ihan muualle. Koska mä huomasin tossa jotain. Juho, mitä vittua sä oot tää? Kato! Sun USB-portti on täynnä jotain eläintä. Se ei muistaakseni edes toimi toi USB-portti. No vittu kumma. Mitä mieltä sä oot tosta mun SSD:stä? Ja sen asennuksesta? Onks toi niinku... Tää on mun mielestä ihan oikea tapa asentaa SSD. Okei, okay, no hyvä. Mitä ongelmaa en näe tässä sun asennuksessa? Mä ihan ite asennin, eikö näkyy? Siis... Asuuks teillä niinku oravia ja mäyriä ja... Mulla on yksi kissa, et se voi vaikuttaa. Mut en mä... Kato, kun mä ajattelin, et sä putsaat, niin sen takia mä en oo putsannut. Onks siinä likaa? No ei, tää on ihan puhdas. Ah jaa, no niin. Tää on ihan fine. No niin. Sitä mäkin. Kuinka usein konetta kannattaa putsata? No mä oon vähän väärä ihminen, kun mä käyn putsaa niin usein kuin pitäis, mutta... Onks silleen kerran kuukaudessa, kerran puolessa vuodessa? No mun mielestä semmonen kerran puoleen vuoteen riittää vähän tietysti senkin mukaan, että... Sitä ei varmaan kannata hengittää. No. Otetaanko tämmönen ja puhkutaan sinne sun koneen sisälle vittuna? Mä veikkaan, että se voi olla fiksua puhkua sinne koneen sisälle, kyllä. No en mä tiedä sen fiksusta, me kuollaan kaikki kun me tehdään tää, mutta... Tää on tänne jotain oksennusta tääkin. No niin, no mut tää on niinku... Filteri on kovin tukossa. Tää ei oo siis, tämä keksintö on hyvä keksintö. Ja ottakaa tämmöset mukaan assyitä ja hommatkaa kaikki tämmöinen. Mullakaan ei oo tällaista. Tää on vissi Arto Beerol Karpulahti. Onks tämmönen parempi kuin semmonen airdusti tai mikä on se, missä se suutin tai semmonen homma? Tuleeko täs... Tää vissii lujempaa tulee ilmaa. Ehkä. Katsotaan kuollaanko me kaikki, kun me tuhistaan menevän. Tän on kasvomaski. Ei tähän lupu tiedä, että tuulettimiin ei saa puhaltaa suoraan tolleen painoon. Tiedän, mutta vittu ihan sama, koska katon näitä. Ei sehän näyttää aika puhtaalta jo. Oh my god. Niin Arto, katsopas kun me ei tässä hävitä mitään. Jos sä pidät niistä kiinni, kun sä puhallat, niin se oli ne laakerit ehkä säilyy. Näyttääkö tää siltä, että niiden tarvii säilyä joskus ehjelmä? No se, mitä pölymäärä tuolla oli, niin todellakin. Mä veikkaan kuulee, että tää joskus ehkä päivitetään ennen, sillä on mitään merkitystä tän kanssa. Äh.
Sehän näyttää jo mustalta. Alun perin se näytti vähän harmaalta toi kone. Joo, ehkä me ollaan pilattu tän paikan huoneilmaa jo ihan riittävästi. Ei vaan, nyt ihan rehellisiä ollaan, niin me pitäis tehdä tää omallekin koneet. Sit asennetaan tää sun SSD:stä. Kiitos. Jos mä päädyin tähän teippiratkaisuun, koska mulla ei ollut yhtään niinku ruuveja tohon. Mä en tiedä missä mun ruuvit on, mutta mä en löytänyt niitä mistään. Se on ihan hyvä ratkaisu. Eikö SSD muutenkin ole, että se voi olla ihan miten päin tahansa koneessa? On, siis jo eihän noilla SSD:llä mitään väliä on. Joo, eiköhän me olla valmiita sen kanssa. Muistatko sä kuule yhtään, mitä kaikkea sulla siellä on? No, sitä mä olen miettinyt, että olisi mun ehkä etukäteen katsoa, mutta toi on ainakin Aslokin se joku emolevy. Ja sitten toi Prossu on se joku FX8350 muistaakseni. Ja sitten toi näytönohjain tuolla, niin se on GTX 760 Nvidian GeForcen. Okei. Okay. Niin joku sulla oli siellä se laitekka ja sitten se kosahti. Joo, siinä ei enää tuulettimet pyörin. Mä muistin mikä sille tuli sitten. Nyt se varmaan totesi, että nyt riitti. Se on mahdollista. Tuleeko tässä nyt enemmän FPS, eikö siinä vähemmän pölyä? Tulee kaikki FPS. Ajetaanko se nyt kiinni ja ollaan vaan tyyliä? Mitä kaikkea sä sillä pelaat nykyään? Pelaatko sä vielä Chivakea? Mä pelaan nykyään Warhammer Vermintide 2. Onko kaikki FPS? Mulla on ihan täysin low-asetuksilla 30 FPS ja sit mä oon alentanut vielä sen resoluution 1080-720, että se pyörisi vielä sulavammin. Mut konsolipelaajat on kertonut sulle, että 30 FPS on riittävä. Se on joo, koska siinä tulee sellainen sinemaattinen kokemus. Koska eihän leffatkaan mennyt yli 24. Mä en kyllä tiedä, jos mä saisin sen pelin 24, niin se olisi vielä sinemaattisempi. Mä en tiedä, missä asetuksissa ei lue, että mitä saisi 24. Osaat sä neuvoa? Ei. Aha. Mä tässä konsoli täällä. Osta mun kone. Mun pitäisi myös. Pyöriks siinä toi Crysis? Ei varmaan täysillä. No en mä sit tosta. Ei missään koneessa pyöri Crysis täysin. Mut Miina Harvo pyörii. No niin, pinnalla. Moi kaikille. Vikat 20 sekkaa, eli 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Juno päivittää tuota Juhon paska PC. 7, 6, 5, 4, 3, 2,